General Takeout tässä hei. Tällä kertaa tsekataan peliä sarjassa, käydään lävitse Interplayn ja Volitionin tekemä peli Free Space vuodelta 1998. Suurin osa pelivideosta on otettu Free Space 2 Enginelle käännetystä versiosta, eli alkuperäisen pelin sisältö on käännetty toimimaan uudemman ja paremman Free Space 2 Enginen kanssa, jonka lähdekoodin Volition julkaisi internetissä vuonna 2002, kun THQ osti firman. Tätä ensineä on fanipohjalta kehitetty eteenpäin ja siihen on tuotu uusia ominaisuuksia vuosien saatossa ja se tunnetaan paremmin nimellä Free Space 2 Open. Tässä videossa käydään lävitse Free Space-pelin kampanjaa, joka on käännetty siis parannetulle ensinelle ja tämän toimiminen vaatii retail-version pelistä Free Space 2, jonka saa myös GOG-sivustolta, sekä tietenkin itse Free Space 2 Open ensinen sekä Free Space to Free Space 2 porttauksen tiedostot, joiden linkit pyörähtävät pikaisesti ruudulla ja lisää ne myös videon kuvaukseen. Alkuperäisen Free Spacein resoluutio on 640 × 480 pistettä, eli nykypäivään verrattuna aikaa vaatimatonta, vaikka luonnollisesti tuolloin edusti parasta mitä tekniikka antoi myöten, mutta on kuitenkin ihan kohtuullisen hyvän näköistä. Mutta katsotaanpa tähän perään vielä Free Space 2 Open ensinellä toteutettu vastaava kohtaus. Just follow my lead. You'll be fine. Juonellisesti peli alkaa siitä, kun sinut sijoitetaan Galatea-nimiselle lentotukkialukselle uutena pilottina. Ihmiset ovat sodassa Vasudian-nimisen rotua vastaan jo 14 vuotta. Pelin alussa lennetään muutama hyvin pelimekaniikan sisään päästävä tutoriaali, jonka voi tarvittaessa hyppää ylitse, eikä aikaakaan, kun pääset se tosi toimiin taistelussa Vasudian rotua vastaan. Muutaman tehtävän jälkeen taistelutantereelle tulee uusi ja tuhoisa rotun nimeltä Siwanit, joka käy molempien kimppuun aggressiivisesti ja säälimättä. Ihmiset ja Vasudianit joutuvat lopettamaan keskinäisen sotansa ja liittoutumaan keskenään, jotta heillä olisi jotain mahdollisuuksia taistelussa Siwanita vastaan. Omalta kohdaltani tämä peli ja sen jatko-osa Free Space 2 jäivät julkaisuajankohtana aikoinaan kokonaan pelaamatta. Mutta vihdoinkin päätin korjata tämän virheen ja tutustua Free Spacein maailmaan. Pelin kampanja ja tehtävät ovat todella hyvin rakennettuja ja tarinan mukaansa tempaavaa. Tehtävät ovat toinen toisiaan kekseliäitä ja niissä on sopivasti vaihtelua ja tehtävätyypit vaihtelevat perinteisesti tuhoa kaikki viholliset aina tukialuksen suojelemiseen, vihollisen tunnistamista, jolla niitä pitää skannata mitä ne kantavat sisällään, sekä tehtävissä on mukana paljon sivutavoitteita, joita voi myös yrittää päätehtävän lisäksi suorittaa. Lentomalli on kohtuullisen arcade-tyylinen, vaikka itse muihin toimintoihin on käytettävissä isompi määrä erilaisia näppäimiä ja niiden yhdistelmiä, mutta mitään ylivoimaisen vaikeaa ei itse lentäminen ole. Mukavana lisänä aluksissa otetaan huomioon erilaisia asioita, kuten esimerkiksi jos lennät ison lentotukialuksen moottorin takaa, aluksesi tärisee kovasti, räjähdykset vahingoittavat alustasi. Isomman aluksen tuhoutuminen voi aiheuttaa sen, että jos lennät liian lähellä, voit joko itse tuhoutua tai saada pahasti vahinkoa. Onnistuin jopa itse kerran räjäyttämään itseni omalla ohjuksella. Tämä tuo mukavan lisän peliin. Tämä kaikki tekee pelistä todella nautinnollisen. Lisäksi alkuperäisen Free Spacein lisäosat ovat ainakin GOG-versiossa mukana. Ja lisäksi kun modituot lisäävät lennettäviä kampanjoita, eli ihan aivan heti tekeminen ei lopu kesken. Eli tälle ensinelle on tehty myös erilaisia muitakin pelejä, kuten esimerkiksi Battlestar Galactica-sarjaan perustuva Diaspora, Shattered Armitage sekä Wing Commander Universumin perustuva Wing Commander Saga. Eli ehdottomasti kannattaa Free Spaceit hankkia GOG.com-sivustolta ja pelaaminen ainakaan ei lopu heti kesken. Kiitos internetin. Laitetaan tähän loppuun vielä kasa muihin modisivustoille linkkejä, joista löydät lisää pelattavaa Free Space 2 Open ensinelle. Osa näistä toimii ihan ilmankin Free Space 2-peliä. Tutustuminen kannattaa aloittaa ihan hardvivalite.net-sivustosta, josta pääset alkuun Free Space 2 Open ensinen maailmaan. General Takeout lopettaa tältä erää. Muista lukea blogiani
generaltakard.blogspot.com, katsoa YouTube-kanavaani ja elää muutenkin ihmisiksi. Heippa!